Moro! Tervetuloa Videospacein Video Unboxer Season 2 ja jaksoon 16. Kyllä, kyllä, terve. Minä olen Ville Lähde ja minä ylläpidän tuota Videospace Facebook-ryhmää ja minä myös rakennan tällä hetkellä videospace.fi-nimistä nettisivua, joka on tämmönen leffakeräily ja leffalistaus tämmönen yhteisö. No niin, siinä tiedätte tästä esittelystä, kuka minä olen. Hyvähän se on tehdä tässä, kun näitä jaksoja on varmaan, niin kuin, tiedätkö, no reilusti yli 60 tai jotain, niin hyvä esitellä tässä vaiheessa. Jees. Mutta hei, semmonen hyvä juttu, että meikäläinen on nyt saanut nämä mun kuuluisat juustolaatikot sitten niin kuin melkein käytyä läpi. Eli mulla on vielä yksi juustolaatikko tuolla ja sitten nyt mä pääsen jo perkaamaan näitä mestariperunat-laatikoita. Eli näitähän on sitten vielä semmonen kuulit 15 jäljellä. Mutta mennäänpä tänne katsomaan. Mä oon tänne valmiiksi pistänyt nämä laatikot sitten tuttuun turvallisen video unboxing paikkaan. Siinä on meidän viimeinen juustolaatikko ja ensimmäinen mestariperunalaatikko. Ja tossahan mulla oli muuten myös betanauhuri, jonka tuolta ostin, mutta valitettavasti se ei toiminut. Eikä se myyjä sitä toimintavarmuutta kyllä luvannutkaan, mutta niin kuin se nauha lähtee niin kuin pyörimään, mutta niin kuin se stoppaa sitten itsestään ja niin kuin imee nauhan sisäänsä. Eli toisin sanoen siellä on se nauhakoneisto tai se nauharemmi tai mikä vittu noissa vanhoissa nyt onkaan. Niin se on ilmeisesti löystynyt, että se on hyvin yleinen ongelma noissa vanhoissa videonauhureissa, joten toimivan beta-nauhurin metsästys jatkuu. Hei, ja mail calli on siinä myös. Ja siellä onkin ui kovaa kamaa, perkele. Mutta mennään nyt ensin nämä velvollisuudet sitten läpitte. Eli avataas tästä viimeinen juustolaatikko. Ei hyvältä näytä, voin kertoa. Tappaja tuntemattomasta. Ja tää koko saatanan laatikko, se on näitä L-media. Siis tämähän on ihan paska julkaisija. Nää julkaisut on tosi yleisiä ja nämä leffat on yleensä kyllä aikamoista paskaa. Eli siis yleensä TV-elokuvia tai muuten vaan perseistä. Mutta hei, on siinä poikkeuksiakin. Shakma, hei, tämähän on hyvä leffa ja tämähän löytyy jo valmiiksi hyllystä. Eli tässä on tämmönen tappaja paviaani, mikä pääsee valloilleen sitten tämmöisessä jossain, oliks tää joku high school tai joku muu tutkimuslaitos sitten, missä se sitten riehuu ja tappaa ihmisiä, pistää veren virtaamaan. Ihan ok eläinhorrori ja hyvin tehty, joo. Jees, mitäs sitten meillä on? Meg Foster, joo, sehän on, Meg Foster on aina laadun tae. Onhan se neito, tuossa esiintyy Hey Livissäkin, mutta, ja The Wind, Niko Mastorakis elokuvasta, mutta tästä Neitsyt alttarista en kyllä ole kuullutkaan. Saban lupaa TV-elokuvaa kyllä, ei perkele, se on just sitä itteensä. Pimeyden tytär, Anthony Perkins, joo. Tääkin löytyy hyllystä, enkä ole kyllä katsonut, ei nyt oo sillain ihan kiire ollut tätä vilkasta sitten, mutta kyllähän nyt Anthony Perkins niin on ihan ok näytteli. Mä pistän niitä tänne erikseen, koska ne on tuplakappaleita. Unelmien tyttö, Dream Trap. Olikohan mulla tääkin tämmönen? Näyttää jotenkin tutulta tää kansi, mutta niinku siis hei, siis rest assured, tää ei oo kyllä mikään niinku mikään niinku semmoinen kauhean haluttu helmi kyllä, että niinku pistetään siihen kuitenkin, en mä ole varma, oliks mulla sitä, ei, ehkä oli, ehkä ei, en tiedä. Oho, ja kuolettava erehdys, ja Saban Entertainment, TV-elokuvaa, ei ketään tuttu ainakaan mulle näyttelemässä, kansi on erittäin tylsä, takakansiteksti on pitkä, niin pitkä, että sitä ei näiden kuvien perusteella, tai kuvien, ne kuvat ei ainakaan innoita sitä lukemaan kyllä, ja Kun meillä on tämmönen puukkokansi ja sitten, oliks toi puukko, on siinä puukko. Ja sitten jos ikäraja vielä on VET:ltä 12, niin voi olla, että aika tylsää saisi olla, että tuota lähtisin katsomaan. Samoin kuin kahlekarkurit, Jailbirds, ei tässäkään ketään tunnettuja, L-media, laatujulkaisu ja ikäraja 12, eli siis ei tissejä, ei väkivaltaa, ei mitään. Mistä voisi olla kauhean kiinnostunut. Te voices vithin.
Joo, tää on, mutta hei, tää on sen tää New World Internationalin filmi, eli Roger Cormanin filmiyhtiö, mutta se nyt niin kuin aika epätoivoisesti on mennyt, kun niin kuin pitää niin kuin Roger Corman filmiyhtiö New World Entertainmentilta, niin International pitää sieltä hakea niin kuin semmoisia positiivisia asioita. Pahus mitkä jutut. No joo, oi vitsi, komedia. No, tää on joku tämmönen ysäri komedia, mistä en ole kuullutkaan. En tiedä, mä... No niin, hei! Troma, perkele! Class of Nukem Hike, sairasta menoa. Ja sairaasti leikattu. Tai mä en tiedä, onks, tää ei välttämättä ole levittäjän leikattu, vaan tää on niinku vaan tämmönen pehmoversio tästä. Eli siis tässä elokuvassa on aika paljon korea, mutta tuota noin, niin tässä muistaakseni Suomi-kasetissa ei sitä kyllä juuri näe. Ja sama tilanne on myös saman julkaisijan, siis niinku nyt tarkoitan näistä 90-luvun alussa julkaistuista näistä LM-media Troman julkaisuista, myös niinku Toxic Avenger 1-3 kanssa, eli siis Suomen on luonnollisesti valittu nämä pehmoversiot sitten, että niitä ei ole elokuvatarkastamon tytöt ja pojat, niitten ei ole tarvinnut hermostua sitten tämmöisestä veren lennättämisestä. Tuskan rovio. ITC, eli jälleen uusi TV-kanava, joka on tuottanut sitten tämmöisen varmaan niin kuin todella hyvän TV-trillerin. Joo, semmonen hieno. Silmitön raivo. Mutta ei, tämä ei ole Rutger Hauerin silmitön raivo. Oliko se sokea raivo? En mä muista. No anyways, no onhan tässä sentään Armand Assante ja Sam Neill, eli... Tää HBO on, eli siis niin kun, kuten huomaatte, niin televisiolinjalla pyöritään. Mutta sentään HBO sentään tekee niin kun kunnon kamaakin kyllä, että tota noin, niin tässähän voi olla jotain ideaa. Mutta siis juu, mun on vaikea selittää filmistä jotain, en ole nähnyt. Enkä ole kyllä tätäkään nähnyt. Piinava painajainen, Peter Hunt. Kukahan se on? Onko se muuten toi Peter Hunt, onko se ohjannut sen Deadly Hunt, sen Bronsonin elokuva, se missä ne on siellä vuorilla? No joo, anyways, kyllä mieluummin katselisin aina enemmän Bronsonin elokuvaa kuin esimerkiksi tämmöistä elokuvaa. Ja varmasti tääkin on joku jonkin sortin TV. Eyes of a Witness. No, ohi. Ja sitten hei, tässähän on hyvä filmi. Erik Estrada, The Last Riders. No niin, siinä on, tässä on Josep Merhin ohjaama kunnon veripanoksella ryyditetty motskariäijäily. Joo, tämä onkin joskus kattonut, siitä on kyllä aikaa. Eli siis toisin sanoen tämä löytyy jo hyllystä. Mutta tässähän oli mun mielestä ihan ok meininki. Ja kyllähän Erik Estrada, niin se pitää, kaikki sen leffat pitää kyllä ehdottomasti. Katsoi. Eli pistetään tuplakappaleihin tämä. Joo, voi vittu, tässä on tää äijä. Mikäs vittu TV-sarja se oli se, missä tää näyttelisi jotain enkeliäijää, mikä niinku menee kaupungista toiseen ja sitten ratkoo kaikkien ihmisten ongelmia. Mutta se on just semmonen pallinaama, mikä varmasti on tämmöisen hyvin perheystävällisissä elokuvissa kyllä. Joo, se on ollut ilmeisesti 18 vuotta syyttömänä murhasta, ja sitten se pääsee vapaaksi sitten jotain paskaa. Jäi Michael Landonin viimeiseksi elokuvissa, sillä hän kuoli äskettäin 55-vuotiaana tehtyään menestyksekkään uran kaikkien alkaen sarjasta Pieni talo preerialla. Sinähän se oli. Mistähän enkelisarjasta mä puhuin? Ehkä mä oon jotenkin sekoittanut sen, että Pieni talo preerialla on joku semmoinen, joku ihme kirkkissarja, vaikkei se nyt olekaan. Mutta joo. Kaikki... Temput sallittu. Jaaha. Siis niinku, joo, tää on just tätä tusinakamaa, niinku joku 10 sentin arvoisia kasetteja, tai no oikeestaan, siis niinku vaikea löytää edes ihmisiä, kelle tämmöset kelpais sitten, niinku siis täysin hajuton mauton, joku tämmönen TV-viritelmä. Joo, tääpä on niinku hyvä unboxing-video, niinku te varmaan oikein kuulette, kuinka mä oikein kiljun riemusta näitten kasettien edessä. No, katsotaanpa, olisiko tässä ensimmäisen mestari perunat laatikossa sitten jotain edes vähän parempaa sitten. Joo!
No niin, joo, eli nämä on vähän rakenteeltaan hieman erilaisia laatikoita. Näitä on vähän vaikeampi ottaa täältä sitten, mutta katsotaan. Oho, poliisiopisto! Ja hei, jos en mä ihan väärässä ole, niin mä lauta, sitä löytyy kuule. Nyt löytyy, kuulkaa, laatuviihdettä. Niin vittu hyvää elokuvaa, ettei oo hyvä tosikaan. Oi saatana! Ai saatana, alkuperäiset vittu isokoppaset vuokraversiot vittu Warner Home videolta. Poliisiopisto 1. Joo, nää on hauska. Joo, tämähän on tosi hauska. Ja mä oon varmaan aikaisemminkin sanonut, en tosin unboxing videossa, mutta niin kun, mä oon sitä mieltä, että tää on varmaan ehkä maailman paras elokuva. Poliisiopisto. Usko, jos toi tota noin, niin se loppukäy olisi otettu... Siinä kun ne jengi alkaa riehua siellä kaupungissa, niin jos tämän filmin loppukähy oli samanlainen kuin Deathwish 3, niin se saattaisi ehkä niin kuin olla niin kuin maailman paras elokuva, mitä kukaan pystyisi ikinä missään päin universumia kuvaa. Mutta valitettavasti se ei ole. Se ei ole tota, se loppukähy ei ole suoraan Deathwish 3. Ja Poliisiopisto 2. No, mun on vaikea sanoa, mitä näissä jokaisessa tapahtui. Oliko tää se... Ei. Mikä se näistä oli se tehtävä Miami Beach? Tää oli se Miami Beach. Tässä oli vitun siisti musa siinä lopussa. Kukahan tän musiikin tehnyt? Siis tää on niinku semmonen, mikä mä niinku muistan. Koska siinä oli niin hyvät musiikit siinä lopussa. Mä en... Music Composed by Robert Falk. Ei ole ehkä etäisesti tuttu nimi, mutta ei sanonut mitään. Joo, mutta en muista tosiaan, mitä tapahtui Poliisiopiston 4, enkä 3. Olikohan näissä edes, oliko näissä missään tissejä? Mä en muista. No, mutta kuitenkin se on semmoinen elokuvasarja, mikä ei varmaan kenellekään ole sellainen niin kuin tuntematon. Ja hei, mä lauta, tätä ei varmaan olisi ikinä nähnyt, Poliisiopisto 6. Voi vittu. Ja sitten, eikös täällä ole se Moskovan tehtävä on vielä se 7? Löytyisiköhän sitä täältä? Löytyisiköhän? No kyllä! Ai vittu! Ai vittu, jenkevät! Huhuhu, vittu! Ai vittu, mä oon... Vittu, nyt saatana, nyt lähtee kyllä niinku... Siis vittu, nää katsotaan kaikki putkeen, saatana, suoraan VHS:ltä ja sitten kyllä niinku... Masturboidaan niin, että mälli lentää, saatana, joo. Kyllä, siinä on kaikki 7 poliisiopisto-elokuvaa VHS-nauhalla. En kyllä voi sanoa, että nämä nyt kauhean korkealla niin kuin toivelistalla oli, mutta niin kuin, onhan se nyt quite nice sillain, niin kuin, saada tällaisia täydellisiä sarjoja sitten niistä. Yes. Okei, hei. Lisää kasetteja. Mitä löytyy muuta kuin Poliisiopistoa? Lähetään tästä. Kuka murhasi Mary Paganin 2? Olikos tässä sitten 1? Joo, eli tää on sitten ilmeisesti tämmönen Transworldin julkaisema. Ja siis mä sanon tosiaan tarkoituksena Transworldin, koska se siinä yhdessä Transworldin alussa sanotaan väärin. Niitten oman firman, että Transworldin. Ja se on jäänyt mun päähän sitten, mutta niin kuin tästä mä en tiedä mitään, mutta ilmeisesti joku tämmönen TV-elokuva ja niin kuin vaikuttaa tosi tylsälle, suoraan sanottuna. Pistetään ne tonne, sitten mennään eteenpäin. Mikäs tää on? Pretty Girl, ja hei, mitä vittu? Ei vittu, siis... Ei. Siis mä... No tän tietysti kaikki ihmiset, jotka on yleensä kuullut elokuvista, niin kuin varmaan tietää tämän elokuvan, mutta niin kuin Pretty Girl... Mä en oo ikinä kuullut, että niinku Pretty Womanista olisi joku niinku jatko-osa. Mutta niinku ilmeisesti siis tää fontti on samanlainen ja kansi design on samanlainen ja tää on... No, en tiedä minkä firmiyhtiön tää on tuottama, mutta niinku tää kyllä näyttäisi, että tää olisi jatko-osa. Ei vittu, Jersey Girl. Hei vittu, Jersey Girl. Kuka? Ei mitään. No en tiedä, onko tää nyt oikeesti, vai onko tää niinku Egmont-filmin vaan ripoffi niinku siitä? Vai onko tää joku parodia siitä? En tiedä. No, mut ehkä mä uhrasin jo näille elokuville vähän liikaa aikaa tässä. Sitten. Tom Selleck, Nordic Video julkaisu. Lassiter ja Timanttinen tehtävä. No jopas. Adams-filmi on tuonut tämän maahan. Nordic Video.
videolevityksen kautta. Joo, no joo, Tom Selleck on aina Tom Selleck ja Nordic Video on aina Nordic Video. Joo, voi, tässähän voi olla jotain ituakin. Sitten mulla on täällä on toinenkin Lassiter. Siis onks tää sama elokuva? Jane Seymour. Onks tää nyt sama elokuva? Ei, tää on Lassiter ja Timanttinen tehtävä. Mikäs tää nyt sitten on? En mä tiedä. Onkohan näillä jotain tekemistä toisten kanssa? Tai siis on, obviously, mutta siis onko nämä eri elokuvat? Sitä mä en tiedä. No, kumminkin Tom Sellekkiä siinä on tuplasti. Sitten. Ja sitten hei joo, mähän mainitsin näistä Toxic Avengerista. Ja L-Media julkaisema Toxic Avenger, eli siis pehmoversio tuotu Suomeen. Ja olikos täällä? Olihan täällä. Ja eli siis kaikki toksikit VHS:llä. Ja nämä on siis tosiaan tuplakappaleita. Jos joku kaipaa tuplakappaleita pehmoversioista Suomi julkaisuista, ensimmäisistä VHS Suomi julkaisuista Toxic Avengereista ja Clash of New Game Highista, niin täältä pesee kyllä. Joo, hieno. Ja siis niinku Toxic Avenger elokuvat ei nyt varmaan tässä niin kaipaa sen suurempaa esittelyä, koska kaikkihan ne tietävät. Yes. Sitten tässä oli jotain. Mitä tää tämmönen on? Mitä paskaa? Hunter 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eli Hunter, tää on ilmeisesti sitten joku tämmönen TV-sarja, jota on sitten niin kuin onneksi Suomessa julkaistu oikein 6 kasettia. Ehkä enemmänkin, mutta nuo niin, tässähän nyt on ainakin mulla nyt 6 kasettia tässä. Joo, eli joku TV-sarja, josta mä en oo ikinä kuullutkaan. Mutta niinkun... joo. Tarviipa tutkia, että mikä on Hunter. Jotenkin etäisesti se on niinkun ehkä tutun kuulonen, mutta niinkun... En saa sen kummempää. Ja hei, pari filmiä vielä laatikossa. Oi saatana, Hot Shots. Näähän oli hauskoja silloin. Varsinkin silloin junnuna, niin näitä tuli katsottua uudestaan ja uudestaan. Ei nyt mun mielestä ihan niin hyviä nämä Hot Shot 1 ja 2 kuin esimerkiksi Mies ja Alaston ase, mutta kuitenkin aika hauskoja parodioita. Siis tuommoista niin kuin sotapropagandaahan nämä ovat sitten pohjimmiltaan, mutta niin kuin varsin hauskoja vetoja näissä on. Kuten vaan Jim Abrahams osaa näitä tehdä ja Zucker, oliko nämä jotenkin Zucker Abrahams jotenkin, joo, varmaan oli, on kyllä. Jees, semmoitteet laatikot oli tällä kertaa tässä. Sitten, mennäänpä sitten mail calliin. Oi saatana, mitäs aarteita täältä tulee? Tässä oli 2 mystistä kasettia ensin. Näissä on jotain pornoa. Synnin peili. Ja sitten meillä on Sextar. Joo. Nää on jotain tämmösiä fiksiä, leikkaamattomia, ilmeisesti HC-keloja, mutta niinku valitettavasti nää tuli joten kylkiäisinä ihan pyytämättä, että niissä ei ole kansia, mutta niinku, joo, ihan kiva yllätys. Sit hei, täältä tuli kuule oikein Sveitsistä tuli kasetteja, perkele. Ja nääkin oli vähän niinku kaupan päällisiä, mä en näitäkään pyytänyt, mutta siinä on Commandos ja sitten joku Örkerötter. Ja näistä ei ole koteloita niinku ollenkaan mukana. Walters Video. Onkos nää nyt sitten, nää on nimestä tanskalaisia julkaisuja, vai tää varmaan on kyllä ruottalainen ja tää on varmaankin niinku tanskalainen julkaisu. No kiitos vaan paljon, että niin lähetit tämmösiä bonareita. Eihän sinä mitään vikaa. Mutta sitten ui vittu! Nordic Video, sateenkaari kansi, elämänä tai kuolena, eli spaketti westerniä. Ai saatana, noni. Ja nyt on hienot, paksu kannit, tosi hyvän näköiset, hyvässä kunnossa olevat kannet, kyllä. Ei. Mutta valitettavasti tämä on beta-nauha, mikä olisi kyllä tuonne niin kuin nauhuriin sopinut hyvin ja pystynyt pyörittämään. Ja siis mä vielä kokeilin, että kuva kyllä näkyi sieltä hyvin tuolta beta-nauhurista, mutta valitettavasti nauha ei pyöri, joten niin kuin, tämä laitteen yhtä hyvin voisi tunkea vaikka perseen reikään, koska niin kuin, jos en mä löydä jotain tyyppiä, joka osaa noita korjata, mikä on kyllä erittäin todennäköistä, niin kuin sillä ei kyllä yhtään tee mitään. Lisää Nordic Videoa, saatanas pakettivesterniä ja taistelu punaisella hietikolla. Noni, asia meininkiä. Beta-nauhalla taas mennään. Joo,
Kyllä, mä aikaisemminkin varmaan sen selittänyt tässä sen jutun, että Mistar videon äijä niinku kuulma aikanaan roudas näitä pitkin niinku Eurooppaan niinku Providenciaa, siis niinku kaikkea harvinaisia fix spaguja, koska niitä täällä oli paljon ja niinku vuokraamot halusi niistä eroa ja se osti niinku isoja eriä, vei sitten autolla niinku Hollantiin ja vaihtoi pornokasetteihin. Siksi näitä niinku skandinaavisia ja suomalaisia kasetteja yleensä niinku liikkuu paljon tuolla ulkomailla. Ja niitä on vähänlaisesti niin Suomessa, että en tiedä, onko tämä nyt ihan tosi juttu, mutta näin mä oon kyllä kuullut. Mutta joo, hei, kuten huomaatte, niin tästä on niin leikattu tuolta, tiedätkö, niin kansipaperista, eli siis se on jostain syystä niin ilmeisesti pienemmässä kotelossa tai jotain. Mutta niin sitten joku on leikannut. Mutta jees, hei, tämähän on niin VHS-nauha, tämän mä pystyn niin sitten pyörittämään ja kaappaan, että mikä on. Erittäin hyvä juttu. Mutta hienoa, että saada kolme sateenkaarta tuonne hyllyä koristamaan sitten lisäksi. Ai saatan. Ja sitten koristeesta puheen ollen. Oi vittu mikä kansi. Oi vittu mikä kansi. Niin kuin, siis tää on ollut niin kuin pitkään niin kuin on ollut mun vanteet listalla. Ihan tämän kannen takia. Joskus aikaisemmin tuo Tampereen elokuva oli tässä. Tätä niin kuin näkyi tosi usein ja mä en ikinä ottanut, koska silloin kun mä olin semmoinen teinipoika, niin onpa tyhmän näköinen kansi, en mä tämmöstä kyllä katon, mutta niin kun nyt tää on kyllä niin kun kerännyt semmoista niin kun tosi paljon mielenkiintoa. Onhan se nyt hieno kyllä. Ja siis nää on Videoraman julkaisuja, mulla on tossa niitä niin kun aikamoinen kasa Videoramoja. Ja tää on mustakantinen Videorama sitten, niin se pääsee sitten hyvään seuraamaan. Tää on jotenkin yllättävän harvinainen tää Rotat. Ilmeisesti just sen takia, että niin kun tän hienon kannen takia sitten. Ei kyllä ihmekään, koska onhan siinä tyyliä kyllä perkeleesti. Ja sitten hei, vielä tämmönen. Merirosvojen hyökkäys. Se on ollut kyllä aikaisemmin tuolla supersäkissä siellä pohjalla, mutta mä nyt ajattelin, että mä otan tän nyt käsittelyyn tässä, että mä saan vihdoinkin kaapattua, koska tässä on vitun makea kansi. Ihan vitun makea kansi. Ja siis tää on joku tämmönen eurooppalainen tuotanto sitten. Ja siis niinku Suomen 3M-julkaisu kyllä. Joo, ja siis perkeleen harvinainen kyllä. Ja kuten niin kuin yleensä Suomen 3M-kasetit on kyllä niin kuin aika kiven alla. Jees, ja tosiaan niin elokuvasta en tiedä mitään, mutta näyttää se vittu, saatana, mä en saa tätä tänne koteloon sisään. Joo, no niin onnistu. Niin. Näyttäähän se kannen perusteelta kyllä niin kuin aika kovalta kelalta. Jees, hieno juttu, hyvä. Jep, siinä oli mail call. Ja sittenhän meillä on Supersäkki. Yes sir, sieltä tulee, kuulkaas. Ja mähän sain tänne supersäkkiin aika paljon täytettä tossa justiin, että siis oli hyvä mail call ja siinä oli paljon semmoista kasettia, mitkä mä pistin supersäkkiin, koska ne on jokainen kyllä tosi spesia. Joten niinku nyt käsitellään tää, mikä täällä jo aikaa olikin, eli oi vittu Tartsan saatana ja kultainen naare, perkele! Mitä vittua, joku soittaa mun ovikelloa, voi vittu. Haistakoo vittu, mä selitän nyt tässä. Eli siis VTC-video, mustakantinen julkaisu, Tartsan ja kultainen aare-elokuvasta. Eli siis tämähän mähän aikaisemmin selitin, että Videotape Center, niin mustakantiset kasetit on kyllä hyvin harvinaisia. Ja tämä Tartsan ja kultainen aare ei kyllä vittu ole poikkeus siitä. Joo, mutta semmonen herkkupallero siinä on kyllä sitten. No niin, kai mun pitää lopettaa tää video nyt, kun joku pimpottelee ovikelloa. Mä hakkaan sen, kun mä saan sen kiinni. Mutta siinä nämä sitten tällä kertaa ja palataan asiaan. Moro!